Danielin synnyn tunnustus, Danielin 9. kirja. Ensimmäisenä vuonna siitä, kun medialainen Dareios, Xerxeen poika, oli tullut kaldealaisten kuninkaaksi, hänen ensimmäisenä hallitusvuotenaan minä, Daniel, kirjoituksia tutkiessani havaitsen, että Herra oli ilmoittanut profeetta Jeremialle niiden vuosien määrän, jotka Jerusalem oli oleva raunioina. Ja sen luku oli 70 vuotta. Minä käännyin Herran Jumalani puoleen armoa pyytäen, paattosin, pukeudun säkkivaatteeseen ja istuuduin maan tomussa. Minä rukoilin Herraa Jumalaani, tunnustin syntini ja sanoin, Herra, sinä suuri ja pelättävä Jumala, jonka pidät voimassa liiton, ja olet armollinen niille, jotka sinua rakastavat ja pitävät sinun käskysi. Me olemme tehneet väärin, me olemme tehneet syntiä, olemme rikkoneet sinua vastaan, kapinoineet, poikenneet sinun käskystäsi ja laistasi. Me emme ole kuunnelleet sinun palvelijoitasi profeettoja, jotka sinun nimessäsi puhuvat kuninkaillemme, ylhäisillemme, isillemme ja koko kansalle. Sinä, Herra, olet oikeudenmukainen ja me olemme ansainneet osaksemme tulleen häpeän. Me Juudan miehet, Jerusalemin asukkaat ja koko Israel. Me kaikki olemmepa lähellä tai kaukana niissä maissa, joihin sinä olet meidät uskottomuutemme tähden hajottanut. Herra, me olemme saaneet häpeän osaksemme. Ja meidän kuninkaamme ylhäisemme isämme, sillä me olemme tehneet syntiä sinua vastaan. Mutta sinä, Herra, meidän Jumalamme, olet armollinen ja voit antaa meille anteeksi, vaikka olemme luopuneet sinusta. Emmekä ole kuunnelleet sinun ääntäsi, emmekä vaeltaneet niiden lakien mukaan, jotka sinä olet antanut palvelijoillesi profeettain opettaa meille. Koko Israel on rikkonut sinun lakisi ja poikennut sinun teiltäsi, eikä ole totellut sinua. Ja niin on meidän päällemme kaatui se kirous ja rangaistus, joka on kirjoitettu Mooseksen, Herran palvelijan lakiin, sillä me olemme tehneet syntiä sinua vastaan. Sinä toteutit sanasi, jonka olit puhunut meitä ja meidän johtajamme vastaan, ja tuotit meille niin suuren onnettomuuden, ettei sellaista ole nähty missään muualla taivasten alla kuin Jerusalemissa. Meidän osaksemme tuli koko se rangaistus, josta Mooseksen laissa on kirjoitettu. Me emme pitäneetkään lepyttää sinua, Herra, meidän Jumalamme. Emme luopuneet synneistämme, emmekä noudattaneet sinun tahtoasi. Niin sinä sanasi mukaisesti toit meille onnettomuuden. Sinä, Herra, meidän Jumalamme, olet oikeudenmukainen kaikissa töissäsi, mutta me teimme väärin, kun emme kuunnelleet sinun ääntäsi. Ja nyt, Herra, meidän Jumalamme, sinä, joka voimakkaalla kädellä ohjasit kansasi pois Egyptistä ja hankit nimellesi sen kunnian, joka sillä tänäkin päivänä on. Me olemme tehneet syntiä ja rikkoneet sinua vastaan. Herra, sinä olet aina oikeudenmukainen. Sammukoon sinun vihasi ja suuttumuksesi Jerusalemia, omaa kaupunkiasi ja pyhää vuortasi kohtaan. Meidän syntiemme tähden ja isiemme rikkomusten vuoksi ovat Jerusalem ja sinun kansasi joutuneet kaikkien ympärillä asuvien pilkan kohteeksi. Kuule nyt palvelijasi rukous ja nöyrä pyyntö, Jumalamme, ja anna armosi loistaa hävittylle temppelliseen, Herra, kunniaksi itsellesi. Kallista korvasi Jumalani, ja kuule avaa silmäsi, ja katso autioita raunioitamme, kaupunkia, jotka on omistettu sinun nimellesi. Me tuomme sinulle nöyrät pyyntömme, emme omaa vanhuskauttamme, vaan sinun suuren armoosi luottaen. Herra, kuule. Herra, anna anteeksi. Herra, kuuntele ja täytä pyytömme. Auta pian kunniasi tähden Jumalan. Se kaupunki on sinun nimellesi omistettu, ja sinun kansasi kutsutaan sinun nimellesi. Tämä oli Danielin 9. kirja. Ja mitä tämä puhuu minulle, mitä tämä puhuu teillekin, jos ajattelemme Suomen maata, ja ajattelemme kuinka tämä valtio ja tämä maa, jonka Herra pelasti Suomen sodassa, ei suinkaan kaatunut Venäjä, eikä kaatunut Suomi, vaan Jumala varjeli tämän maan.
Ei sotajoukot eikä mitkään aseet. Se oli kyllä urhoollista puolustaa maata. Mutta jos ei Herra olisi taivaissa päättänyt, että Suomi saa itsenäisyyden, olisi se mennyt. Mutta kiitos Jumalalle, että me vielä tänä päivänäkin saamme asua itsenäisessä maassa. Ja kun katsomme tämän itsenäisen maan raunioita, niin kuin aikoinaan Jerusalemin raunioita, me näemme, kuinka syntiä saasta, kuinka laittomuus on päässyt valtaan. Kuinka kansan hallitusmiehet ovat kuin maanpettureita ja myyvät maansa vieraille jumalille, vieraille kansoille, orjuuttavat itsensä, antavat Jumalan antamaan Suomemme maan vihollisen käsiin, ilman sotaa, ilman aseita, ilman puolustusta. Ja mikä tämän takana vaikuttaa näinä aikoina? Se on antikristuksen henki, lopun ajan ilmestymistä edeltävä antikristuksen henki. Ja meidän uskovina on taisteltava sitä vastaan. Meidän on julistettava sen synnit, meidän on paljastettava sen valhe, ettei meidän siskomme ja veljemme eksyisi sen kavaliin lonkeroihin. Ja me rukoilemme sinua, Isä, Jeesuksen nimessä, Herra, että sinä varjelet tämän maan. Herra, että sinä voisit olla armollinen, Herra, tälle maalle. Ja tuolla pauhaa myrsky, koko maanpiiriä kohtaa peljättävät asiat. Nousee aallot, nousee korkeat aallot. Ja hukuttavat ihmisiä. Ihmiset ovat kuin muurahaisia, ihmiset ovat kuin pieniä hiekanjyväsiä. Ja he huutoutuvat niin kuin synnin palkka on kuolema, huutoutuvat. Ja tämä on varoitusta ja pasunat soivat taivaassa. Ja tämä on varoitusta tälle kansalle, että tee parannus Suomen maa. Tee parannus Suomen maa, sinun turvasi on Jeesuksen, Jumalan pojan veressä. Mitään muuta turvaa ei ole. Mikään ei auta sinua, jos Herra sinut hylkää. Mikään ei auta sinua. Ei sinun viisaat päätelmäsi, ei sinun sopimuksesi, ei sinun Nokiasi, ei sinun menestyksesi, vaan ne kaikki on yhtä tyhjän kanssa. Sillä ainoastaan minä, Herra, voin auttaa sinua, Suomi. Tehkää parannus, katukaa tuhkassa ja tomussa. Myöntäkää ja tunnustakaa, että te olette rikkoneet Herraa Jumalaanne vastaan. Te olette haureudessa, irtaudessa, ahneudessa, itse rakkaudessa, omavoiton pyynnissä, Jumalan pilkkaamisessa, epäjumalan palvonnassa, kaikissa mahdollisissa synneissä eläneet. Ja teidän päällänne on tuomio. Jokainen on syntiä tehnyt. Jokainen on tämän tuomion alla. Tehkää parannus. Mitään muuta pelastusta ei ole, eikä tule, kuin Jeesuksen veressä. Siinä on ainut pelastava voima ja Jumalan armo. Ja Jumala rankaisi poikaansa Jeesusta meidän syntiemme tähden. Ja hänen veri haavansa ja hänen verensä on vuotanut sinun syntiesi tähden. Sinäkö pilkkaisit armon henkeä? Ei ole mitään muuta pelastusta kuin Jeesuksessa. Ei ole mitään muuta turvaa tälle maalle kuin Jeesuksessa. Tämän kansan hallitusmiehet, tehkää parannus. Kansalaiset täällä maassa, tehkää parannus. Ja kuinka te äidit ja isät, ette valvo nuortenne ja lapsienne menoin. Ette katso missä saastassa he elävät. Ja kuinka he murhaavat itseänsä ja muita. Ja kuinka väkivalta ja laittomuus on päässyt valtaan. Ettekö te kurittanut lapsia minun sanani mukaan, niin kuin se sanoi. Ja niin kuin siellä lukee, että jota Herra ei kurita, niin jota Herra kurittaa, sitä hän rakastaa. Mutta te ette ottaneet opiksi siitä sanasta. Te monet tiesitte tämän asian ja tämän sanan. Te katsoitte maailman henkeä, amerikkalaisia TV-sarjoja, suuresta Amerikasta tulleita oppeja, mutta ette avanneet raamattujanne, vaan teidän raamattunne pölyttyivät kirjahyllyissä. Vihkiraamatut ja kaikki lukemattomana. Ja vihkiraamatun paikan otti
otti sanomalehti, otti televisio, otti internetti, otti media, otti elokuvat ja nämä kaikki. Te käännyitte kukin epäjumalienne puoleen, ettekä etsineet Herraa, joka yksin voi teidät pelastaa, joka yksin voi teidät armahtaa. Katukaa, tehkää parannus. Ottako kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen, niin te pelastutte. Tehkää parannus, kuuluu tälle maalle. Jumala ei halua pahaa. Jumala on rakkauden Jumala, mutta hän on oikeudenmukainen Jumala. Hän vihaa kaikkea vääryyttä, saattaa. Hän vihaa sitä. Hän rakastaa tätä maailmaa Jeesuksessa. Hän antoi ainokaisen poikansa ja teki kaikkensa, että ihmiset pelastuisivat. Mutta syntiä Jumala ei siedä. Ja Jumalan edessä synti palaa poroksi. Ja yhtään syntiä ei taivasten valtakuntaan tule eikä tuoda.